mun nuoruudessa teollisuudesta ja kaupungeista jätevedet päästettiin suoraan mereen. Ja tämä jätevesien vaikutus näkyi aina kesäisin rannoilla. 70-luvulla petolinnut kärsi ympäristömyrkyistä. Esimerkiksi merikotka oli Itämerellä kuolemassa sukupuuttoon. Ja nuorta lintuharrastajaa tämä huolestutti. Tuntui siltä, että jotain asialle pitää tehdä. Ja tämä oli se pääsy, joka vaikutti siihen, että mä hakeuduin opiskelemaan ympäristöaineita. Teollisuuden ja yhdyskuntien jätevedet puhdistetaan Suomessa hyvin, mutta maatalouden ravinnekuormituksessa ei ole saatu vielä hyviä tuloksia aikaan. Tähän meidän pitää kiinnittää huomiota. Yli 60% meidän omasta ravinnejalanjäljestä muodostuu ruokavaliosta. Toinen asia on ilmastonmuutoksen torjunta. Ilmastonmuutoksen tiedetään vaikuttavan monella tapaa Itämeren ekosysteemiin, ja mikään niistä ei ole semmoinen, joka hyödyttäisi Itämeren tilaa tai Itämeren ekosysteemiä. Kolmantena mä sanoisin, että meidän jokaisen kannattaisi miettiä, millaisia kemikaaleja me käytetään. Jäteveden puhdistamoja ei ole suunniteltu poistamaan haitallisia aineita, vaan ravinteita. Ja tästä syystä meidän jokaisen kannattaisi miettiä tarkoin, että kannattaako kaikkia voimakkaita puhdistusaineita käyttää, jota meille markkinoidaan. Tällä hetkellä esimerkiksi tämän kesän levätilanteeseen peilaten Itämeren tila saattaa tavallisesta kansalaisesta vaikuttaa todella surkealta. Mutta itse asiassa Itämeren ravinnekuormitusta on jo huipputasoiltaan 1980-luvun puolivälistä saatu leikattua merkittävästi. Esimerkiksi fosforikuorma on tänä päivänä 60% pienempi, mutta se on edelleen liian suuri Itämeren sietokykyyn nähden. Ja tästä nykytasoltakin pitäisi kuormaa pystyä leikkaamaan fosforin osalta vielä noin kolmannes, jotta ne edellytykset täyttyisi, että Itämeri voisi tulevina vuosikymmeninä olla merkittävästi paremmassa tilassa ja esimerkiksi nämä sinileväkukinnat vähentyä.